Mutta vähän tulee napekseen nyt teidän kanssa, oot tekee. Niin, mä loistan. Jee, meikä saa vihdoin viime tuon retardipilkutuksen. Nice. Eikä näytäksä siltä, kun sä vilkuttaa vittu. Hyvä puhe. Siis, yritäs nyt Jooniks puhua, vittu. Hyvä. Näyttäksä. Have you ever had a dream where you... Ootis näin sen. Have you ever had a dream that have you... Se on hyvä. Onks toi Kimi kukaan ei halua lähteä kuntoille? Joo. Kyllä. Mistä se kuntoilee? Kimi ei tykkää kahdesta asioista, kuntoilusta ja Apexista. Okei, no mä en tykkää kuntoilla, mutta Apexista tykkään. Kuntoilla on kyllä vähän näin. Sä oot puolisyistä paskut, Kimi. Mun kuntoilla meni nyt sieltä, mä ostin minimaista 4 semmoista pientä geishaa suklaalevyä. Vitu minimani. Jooniks, oot sä kattonut ensin pelaamista? Siis, hei, ajatelkaa, että vittu porukat menee ihan vitun niinku sekasin siitä, että ensin pääsee siihen... niinku finaaleihin. Mutta ketään ei vittu kiinnosta se, että ensin voittaa Rainbow Six Siegen maailmanmestaruuden. Jep. Niinku mitä vittukaa? Ja tunne kun ne hävis niinku, ne tuli kahtena vuotena, eiku kahtena niinku seasonina kakkoseks. Mun mielestä Rainbow Six Siege on silti paljon niinku taktisempi peli. No, missä tarvii enemmän tiimityöskentelyä kuin joku CS, jossa sä heität vaan flashyä ja smokeja niinku tiettyjä metapaikkoja. Sun ei tarvi niinku, siis sä vaan teet, sulla on ohjekirja siinä vieressä, ja sä teet joka roundilla silleen samanlailla. Miksi sä onneksä niin mään? Miksi sä niin mään? Koska se on ihan paska peli. Tää on vähän sama kuin Kimi Apexin juttu, että nyt aika selkeästi löytyy jätkiä niinku pihatummat pelit. Mä vaan toivon oikeesti, että niinku ensi kusee sen finaali, et niinku kaikki, jotka sanoo silleen, laittaa My Story silleen, että joo, etsi for ensi. Vittu oikeesti Instagram on paskaa. Se olisi pitänyt oikeesti ropekattaa Joni striimiä, kun se yritti tarjoa randomille tyypille bussipysähkillä kaaleja, eikö viinaa. Miten me onnistuu? Huimaa kontenttia. Ihmiset vaan valittaa niinku, että myykö tää on ihan paska peli, Fortti on parempi peli. Ehkä sen takia Fortti on parempi peli, että se on ollut nyt niinku kaksi vuotta, mutta niin puolitoista vuotta vittu marketissa. Jooniks räntte. Jooniks, mitä muuta räntettävää sulla vielä? En mä tiiä. Jooniks, kerro meille mielipide liian käyristä kurkuista. Liian käyrisistä kurkuista. Käyrist. Jooniks on silleen, nää en mä tiedä, meillä on ongelma käytetyistä kurkuista. En mä en ookaan ajatellut. Joo. Täällä meillä päin ihan saatanaks siinä käytettyjä kurkuja aina. No Jooniks, kerro MP, Jooniks, kerro MP mun katsi. Te ootte ihan vitun amebo. Käyttäkää niitä teidän kahta aivosolua, mitä teille ehkä on jopa. Tää on kokoskuori täältä. Okei. Okay. Joo, Heke kuoli. Kattokaa tätä. Hyvä Jooniks. Eks makki? Joo, Mikki Hiiri. Kolme paska pelaaja ampuu päin seinään, koska ne ei osu kossuun, koska hän on ihan vitun hyvä pelaa, oi voi. Kiitti tästä. Jatka vaan. En mä mitään rööpelin palli, eikö mikään rööpelin palli. Hetkona. Mikä fröpelin palli? Mihin mun scoutist on hävinnyt mun tähtäin? Mä söin. Vittu. Mä söisin. Oh shit. Oh shit, tee jotain Mikke. Oh, se on varmaan samassa ringulla. Oh, sä oot Stormissa Mikke. Mä tiedän. Se tyyppi taisi kiertää alueelle päin. Niin, siinä on muutamat vihollinen. Vähän kirkastaa spektaaminen Mikke. Mä näkisin tästä jotain. Pikkasen kirkastaa muutenkin, se on nokissa. Se on takana Mikke, onko se takana joku? Oh, mihin tää portaali vielä? Mikke meni Stormiin. No niin, vai sarja. Mulla ei kuteen sarjassa. No okei. Okay. Jooniks missaa vähän se, mut osuu ihan hyvin. Siinä on muutama vihollinen vielä. Siinä oikealla osuu yksi. Mä otan kuteen tästä nopea. Jooniks sulla on lovityyppi. Lovityyppi. Sieltä tulee Bangalore vielä. Mun selkä. Suojaa itse. Mun selkä. Se finissa. En mä voi suojaa. Miten mä suojaa itse. No kun mä ajattelin... Pittu Mikke oikeesti! Mitä mä nyt tein?
Mulla ei pelkäs kautis kuteja saakeli. Lähtikö kuditkin kävelee? No lähti nä... Mä tuulasin ne kaikki. Kaamee paniikki mikki. Mä kaikki varmaan 10 kertaa nokkii sieltä. Yeah. Ainakin se saakelin... Se tota... Se ison tyyppi. Saakelin... Vitun mikki vaan menee teleportilla. Mä luulen, et sit pääsee jonnekin alueen. Sit se menee 10 metriä, 20 metriä alueen ulkopuolella teleportti. Saakelin kusetusta. God scammer. Mä tarkoitin mikki, et sua jäitte, sillä se on ollut knockout shieldi. Mulla on vielä medkit itselläni. Joo, vedän vaan. Mulla ei oo enempää hiiliä. Tuntuu, että tästä tulee nyt tyyppi. Mulla on shieldi hiili. Joo, vähän zipline. Jossain muualla. Aa, kuva. Tule, S. No! Me tapettiin toisemme! Sekin kuoli! Mä oikeesti aloin lataamaan, mä oikeesti aloin, mä ammun mun kaikki kudit mun tosta toista aseesta. Sit mä vaihoin tohon toiseen, niin mä ammuin sitä. Mä en ampuu, mut mä niinku kato, mä osuin siihen, sit sekin kuolee, jumala. Come on. Eka se R, R9 ja flatline. Flatlinea mä en hirveesti oo käyttänyt. Mistä mä näen näitten damaget? En oo ihan varma. Ainakin silloin jos osuu johon. No siitä ainakin näkee. Ei kunhan sanoo vaan. Ei, mut sit sä saat sellasen vastauksen tohon sun kysymykseen, minkä sä halusit. Mistä mä näen damage? Koita osuu. Yes. Niin. Siitä näet, kuinka paljon teet damage. Ai mennäänkö mä bunkkeriin? No tottakai. Tänne katsotaan kukaan lähenne, koska täällä on vielä avaamatta kaikki. Ah, tässä on tyyppi. Oikeesti. Fuck, kattakaa paljon mulla HP. Mä niinku just alas syömään tässä näin, niin... Siellä on varmaan enemmänkin. Joo, tässä on. Joo, ai, mulla maistui yskäsille lobi, että... Mä stiilasin kaikki tapot. Kiitos. Onks ne molemmat tiimit siellä näyttää? Ei. Toinen tiimi on täällä. Toinen tiimi on täällä. Joo, tuu vaan Santtu tänne. Tai... Joo. Ne luultavasti tulee täältä näin. Tuleeko? Onks ne tulossa? Joo, ne meni takas tohon taloon. Ne on tuu talossa. Eike, joo. Eike, tuu tänne. Tai eike, pysy sää siinä. Pysy sää siinä. Vahis sää niitä yhtiön. Me katsotaan nää. Santtu, jos ne tulee tänne päin, niin peruta tänne ja ambushe tänne sitten. Joo. Noni. Ne näkee Eike. Ah, täällä. Oi perkele. No niin, Heike, tuu tänne. Tulee täältä. Heike, valmistaudu käyttää älä käytä pommitusta. Älä käytä pommitusta. Pysykää alueella. Ne saattaa mennä, ei tuu välttämättä täältä. Joo. Märe vaan. Mä peruutan siihen alueelle. Jää, mä haluaisin nyt meen hitä. Joo, ne yhdet istuu vieläkin tuon. Lähetäänkö kiertää Saltin päin? Oh fuck, meni se lähtee alamäkeen. Mikä talo on alueella? Mikä toi talo on mikä alueella? Mä voin ampua siihen katolle. Tai mennään tonne katolle. Mennään tuon viereisen katolle. Heike. Siinä kohtaa kun alkaa toi alue menemään, heitä se sun pommitus toho. Nyt siellä taistellaan. Mä laitan zipline, tässä zipline, tulkaa. Sano vaan kun heitän ne miehet. Saatto mennäänkö? Joo. Nää yrittää ampua. Ei vielä. Me pommittaa itekin. Ne pommittaa. Yks nokissa siellä. Mennään niinku tohon hollille. Nyt Heike heität sen tohon väliin. Oh fuck. Joo, muu shieldit meni siinä. Heitä vaan tonne johonkin. Tonne. Ton talon päälle. Mun tyyppi ei liuvu. Osuuko? Menkää alueelle. Pysykää siinä. Osuitteko te yhtään? Täällä. Minulla on. Hiilatkaa. Hitattu yhtä yhdellä ja armoriin nokissa, mä oon täällä ylällä. Joo, sulla on hyvä paikka. Joo, ei vittu tää yks tuli hakee mut tänne. Saitte hyvä. Yks puoli. Enää kaksi. Ei, joo, tää finissi se kaveri mun. GG! Let's go! Ja ens hyvä, mä menin tonne ylös ampu sen yhden tuolta joelta ja sit mä tulin vaan tähän. Mä ammuin tuohon tolppaan vahingossa, mutta GG! Oli hyvä.